Nuoria on tosi tärkeää kuulla, koska nuoret on niitä, jotka joutuu elämään niiden päätösten kanssa. Ja nuorilla on myöskin semmoista uniikkia näkökulmaa tosi monen asiaan, mitä muilta ei löydy. Lapset ja nuoret ovat noin 1/3 koko Suomen väestöstä, mutta heidän äänensä ei kuulu vaaleissa ja he ovat aliedustettuina aluevaltuustoissa. Aluevaltuutettujen keski-ikä on 51,1 vuotta, joten on tärkeää varmistaa, että myös nuorten ääni kuuluu päätöksenteossa muilla tavoin. Me nuoret olemme oman elämämme asiantuntijoita ja siksi on tärkeää, että me pääsemme vaikuttamaan itse meitä koskeviin asioihin. Nuorille pitää olla monenlaisia vaikuttamisen tapoja. Yksi haluaa osallistua keskustelemalla anonyymillä nettialustalla, toinen vastaamalla kyselyihin ja kolmas nuorisovaltuuston kautta. Vaikuttamismahdollisuuksien täytyy olla nuorille luontevia ja lisäksi niistä täytyy viestiä nuorille ymmärrettävästi ja nuoria tavoittavasti. Ei siis riitä, että asukaskokouksista ilmoitetaan vain sähköpostilla tai Facebookissa. Jos käännetään asia toisinpäin, kuinka moni keski-ikäinen olisi valmis osallistumaan yhteisiin asioihin TikTokin tai Discordin kautta? Monipuolisten ja vaikuttavien kanavien lisäksi nuoret tarvitsevat tukea vaikuttamiseen. Esimerkiksi nuorisovaltuustolla pitää olla aitojen vaikuttamiskeinojen lisäksi osaava ohjaaja riittävällä työajalla rinnalla kulkemassa. Nuoret tavoittaa nuorille tutuista paikoista, kuten somesta, nuorisotiloista tai koulusta. Missä mopoja liikkuu, niin siellä löytyy myöskin nuoria, ainakin meidän seuduilla. Tämän päivän nuoret ovat huomisen aikuisia. Tärkein viesti nuorilta aikuisille onkin varsin selkeä. Kuunnelkaa nuoria.